Terve, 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 Joo, terve. terve. No niin. Joo. Sori kuule, mä oon heikon myöhässä, mutta niin, siellä tuli törpiä kahtomaan. No niin, joo. Kato, minä lähdin 3:30 aikaa Kemijärveltä lasettamaan, niin Ai ei sitä tän nopeammin vaan sieltä tuu. Se on niin saletti kuule. Just. No tässähän tää nyt on. Vähän tuoreempaa. Ei, uuden karrehan täällä on. Mitä hyvänsä maalipinnassa näkyy keltainen kesät talvet. Missä muija on? Oisit ottanut muijan mukaan, hyvä kauppakassa. No en mä nyt ottanut sitä mukaan. Et usein muuten, niin on kyllä elukoita liikenteessä tähän aikaan. No niin näyttää olevan. No Mitäs niin, tää tässä on? se on hirveempiä. Niin. Tiedätkö, siitä kun Rovaniemeltä kun lasetaan, kato Kemiin päin. Joo. Siitä Kemistä käännytään Ouluun, niin siinä heti sen risteyksen jälkeen, niin sitä bussipysäkin takkaan, niin kuule hirvi hyppäsi ihan keskelle, suoraan kylkeen ja tuo peilismerklas pää irti siltä. Niin. Takalaista pää sisään, se on se roppa siellä. Hyvä. Jos haluat sen kuorma-autolla hakia, niin Joo. hae se. Elä, Hei, mene, kiitoksia. Elä. Katsotaan loppuun asti nyt, kun on tänne Hei. asti tultu. Hyvät lasit on tässä. Niin. Ihan näkyy läpi joka puolelta. Joo. Mitenkäs tää on vähän niinku sisältäpäin tullut ulos? Että... Eihän se, kun se otti kato tuosta maskista kimmokkeen mäyrää. Siitä Kempeleen jälkeen, kun minä tulin, niin bussipysäkin jälkeen 200 metriä poliisiauton takkaan, niin 1,5 volttia kiertelee perseellä tuossa sisään. Hyvä, että ei ollut ketään repsikan paikalla. Mä oon ihan selvä. No niin, joo. tänne, eikö tuu kahtomaan nyt? Eikö mä vähän isompaa kato, kun tää on kuljetus... Mikä? Dörpihän se kahtomaan tuli, tässä on dörpi. Kuljetustarpeita ja... Ja... Onks tää joku koriste tässä täällä? No ei, kato se tuota mäyreet, mikä tuo on tuo piisami, mikä, niin sitä se vissiin kyttäs. Niin. Tuo kotka, niin kato pikkasen meni matalaksi tuo lasku tuosta, niin se päksähti tuohon maskiin kiinni koivistaan, niin, mutta eihän tuosta mitään, se kun parilla ruutulla tuo maski kiinni, niin sen saa siitä irti, eikä mitään. Tuo lähtee, kato uudet pyyhkimet laitettiin, se on tuo piisami lähti saman tien siitä. Tää on hauska, kato, kun meidän pihapuusta putosi tää orava tuohon ja tarttuu kato molemmin käsin kiinni tuohon. Ja minä aamulla huomannut sitä ja lähdin painamaan 200 venkulle, niin siihen se jääty. Ja kato millä ilmeellä kaveri vettää vieläkin tänä päivänä. Niin. Joo. Mutta hyvässä kunnossa sisukset ei ole mitään, kato ihan puhtaat, ei ole oksennettu. Kato, kun mulla olisi vähän semmonen, että... Elä, kato, kierretään nyt, elä. Tässä kuljetus tämmöiset tai tavaratilat? Ei, no tässä. Mä kurkkaan sinne nyt. Elä, kato, elä. Siellä kun ykä nukkuu siellä. Elä. Mikä? No en mieti. No siellä. Juotas! Se on elävä karhu! Elä. No. Mitä sitten? Eikä me nyt kaikkia, pysy siellä nyt. Eikä me nyt kaikkia elukoita tapaa.